Tästä olisi tarkoitus tulla meidän ihan ensimmäinen YouTube-video ja otetaan niin kuin meidän eka reissu siihen. Me ei oikeasti tiedetä, mitä me ollaan tekemässä, niin kuin me yleensä koskaankaan tiedetä. Lähdetään silti matkaan. Suunnitelma olisi aika yksinkertainen. Vähän maisemia, rentoutumista, hyvä fiilis. No, katsotaan miten käy. Nyt pitäisi olla kaikki valmista lähtöön. En tiedä yhtään onko. Noniin, kaikki valmista kuulemma. Who knows. Mutta katsotaan. Mitäs nyt? Okei, mennään katsomaan mikä on problema. Ai! Okei, moneskohan kerta tää on? Muutama kuhmut meillä jo päässä. Elikkä aina pitäisi muistaa tuossa kumartua. Pitäisikö meidän joku pehmuste siihen ruveta kehittelee? Ehkä. Okei, eli syy selvisi täältä. Mistä tää roskaa tulee? Noin. Oisko parempi? Yes. Ja tästä. Noniin. Rappu sisässä. Ovi kiinni. Nyt ei pitäisi hälyttää. Noniin. Oisko uuden yrityksen aika? Ja sitten se hetki, kun me oikeasti lähdettiin. Tämä on se syy, miksi ihmiset rakastaa varmaan roadtrippejä. Yhtäkkiä ei ole aikatauluja, ei ole pakko olla missään. Tai no, paitsi että meillä oli yksi ongelma. Joo, pieni vesevahinko. Joku klemmari jäänyt huonosti. Onneksi huomattiin ja sitten se hoitukin nopeasti takuukorjauksena. Jes, löydettiin ihan kiva tämmönen Ritajärven luonnonsuojelualue. Oliks tää nyt sitä Sastamalaa? Nääs. Juu, kyllä on meinaa. Hyvä. Lähdetäänkö sitten käppäilee? Kyllä nääs, lähetään. Tosi rauhallisen oloinen paikka. Ja näyttäisi olevan, että puita olisi Paavihatu ja Louhen nuotiopaikalla. Okei, tarttis iltapalaa saada. Niin eiköhän me jotain löydä. No jaahas. No täällä onkin. Ihan komea. Aateltiin vaan jotain pikkulaavua, mutta täällähän on oikein kunnon paikka. Hieno paikka. Hänen pilkkoon vähän syvyyttä. Yes. No, eiköhän tässä iltapalat saada valmistettua. Saatiin tulet tehtyä ja burgerit paistumaan. Michelin tähdet jäi kotiin, mutta nämä maistui just tässä hetkessä niin täydelliseltä. Mitä sanoit? Taivaallisen hyvä. Soossit on pitkin naamaa. Ulkona maistuu aina paremmalle, eikö niin? Taivaallisen hyvä.
Mikä sulla on? Hieno reppu. Missä? Ei mulla mitään. Eikö? Ei. Okei. Okay. Little. Päivän lopuksi oli aika hyvä fiilis vaan istua tähän maisemaan ja olla hetki tekemättä yhtään mitään. Okei, sitten otettaisiin aamulenkkiä. Mihin lähdetään? No ei tässä kauhean pitkiä kyllä ole, että ehkä munkin polvi kestää. Onko se toi Valkeajärven kierros nyt tämmönen hyvä kevyt aamulenkki tällaiselle rammalle? Rapakuntosille. Kuka on rapa ja kuka on kunto? Hmm. Okei. Noniin, mut me lähdetään nyt kävelee. Joo. Pieni tauko tekee aina terää. Täällä ei ollut puita. Ei ainakaan näytä olevan tuossa varastossa. Mut ihan kivan näköinen. Pikku laavu. Ja nuotiopaikka löytyisi. Siinä on nyt sitten alue. Eli olemme täällä. Nyt voidaan valita sitten mihin lähdetään, että ehkä toi näköalapaikka tuolta. Missä se oli? Tossa. En mä näe mitään. Ai niin, sulla ei ole silmälaseja. En näe. Taas sitten vähän ruokaa, niin, Kyllä. että jaksaa. Rupeaa jo nälkä oleenkin. Mitäs nyt? Nyt tekisi mieli kahvia. No voihan mennä. Ai jettä. Nyt tarvitsee lähteä kahville. Jep. Kahvihommasta kolottaa. Tää oli meidän eka reissu. Okei, eikä todellakaan mikään täydellinen, mutta ehkä just siksi tää tuntuu oikealta alulta. Opittiin tuntee meidän autoa hyvin. Välillä tietysti ohjekirjaa täytyy kaivaa esiin, että mitenkä tietyt jutut toimii tässä. Ja hei, jos haluat tähän lisää tällaisia meidän reissuja, ja varsinkin miten tää lähtee kehittyyn tästä, niin tilaa meidän kanava. Ja ei muuta kuin me lähdetään suunnittelemaan nyt sitten vähän pidempää reissua. Kesälomat tulossa. Jes, noniin, moi moi!